No niin, morjesta jälleen. Nyt ollaan tultu pois saaristosta. Turun upeat valot siintää tuossa takana. Ja mitäs me seuraavaksi tehdään, Essu? No nyt me tsekataan, miten tällä uudella Honor 20 Prolla kuvataan pimeässä. Eli kyseessä siis yökuvaus. Näkyy muuten aika hyvin. Jep, tämän puhelimen tekoäly yhdistää niin kuin monta valotusta. Eli jos sä haluat ottaa kuvia pimeällä, niin tässä on meidän vinkit sulle. Ensinnäkin laita sun Honor 20 Pro-puhelimesta yökuvausmoodi päälle. Ja jos sä haluat vielä parempia yökuvia, niin pidä huoli, että sun kuvat on jotain vaaleet päällä. Niin kuin näkyy. Eli näillä vinkeillä mä ja Hessu lähdetään yöhön. Näin on.